ollaan täällä Hangossa, Suomen eteläisimmässä kärjessä ja aloitellaan täällä meritaimen kalastuskautta. Mä kerron tässä kalastuksen ohella miksi ja minkä takia valitsen tiettyjä vapoja kalastukseen. Ei kahlata suotta heti suoraan tonne syvyyksiin, koska vesi on tällä hetkellä täällä korkealla ja tuulee tähän rantaan, niin kala voi olla yllättävänkin lähellä matalan reunaa. Mulla on tässä käytössä Aavan merisarjan 10 jalkaa, 1 tuuma pitkä vapaa eli 10-sarjalainen. Ja tää on tämmöisessä varsinkin vastatuuleen tykkään, kun voi käyttää selkeästi raskaampaa viehettä. Mä käytän tästä saunaa voimavapaana. Eli täällä pystyy, kun tämmöisessä olosuhteessa joutuu aika paljon käyttämään voimaa heitossa itse, niin silloin tää merisarjan 10 on erittäin hyvä tähän. Tässä rantakalastuksessa on just olennaista se pitkä heittoisuus, koska venekalastuksessa sä voit veneellä säätää sitä mittaa, kuinka kauaksi sä tuut rannasta. Heittokalastuksessa rannalta niin ei sitä paljon säädä millään muulla kuin sen välineiden heittopituudella. Meritaimen kalastuksessa viime aikoina viehekoot on kasvanut todella paljon. Uistimet painaa herkästi 30 grammaa. Rantavieheet, niin se vaatii vavalta paljon, että se pystyy semmoista heittää nätisti. Meidänkin omissa tuotannoissa hakkatappeni painavimmista vieheistä painaa yli 30 grammaa. Sitä ei ihan joka vavalla heitetä. 10 jalkaisen vavan etuna on se, että tässäkin kohdassa kun on kiviä paljon, niin mä pystyn konkreettisesti ohjata tätä viehettä tuolta kivien takaa. Se auttaa paljon tossa ja sit sitä pystyy nopealla nostolla, niin vieheen saa pintaan paljon herkemmin kuin lyhyemmällä vavalla. Varsinkin niin kuin rantakalastuksessa, kun puhutaan Ruotsin, Ölanti, Gotlanti, samalla lailla Ahvenanmaa, pitkät matalemmat rannat verrattuna tänne, niin heittomitalla on suuri merkitys niissä vesissä. Meillä on oikeastaan ollut vahvasti Tirafene-sarja tässä edustettu näitä. Mä olen jonkun verran merisarjaa myös heittänyt, varsinkin kovassa kelissä, kun on ollut semmoisia kelejä, että joutuu oikein painavaa viehettä riuhtasta, niin silloin mä olen käyttänyt merisarjan 10. Kun kalastetaan pelkästään rannalta, niin silloin oikeastaan vaihtoehtoja ei ole kuin nämä 10. Silloin kun kalastetaan monipuolisesti, kalastetaan niin kuin veneestä ja rannalta, niin silloin 9 on hyvä vaihtoehto. Tää on jo 10 on just se, että kun täällä ei pysty aina sitä valita, että missä sivulla, missä kelissä heitetään, niin se antaa aika paljon siihen lisää pelivaraa siihen kalastukseen, siihen, että sä saat sen tosiaan heitettyä sen uistimen sinne pitkälle. Ja sitten mikä 10 on ehdoton vielä etu on se, että sit kun on kala kiinni, hyvä kala, vapa myötäilee enemmän sen kalan liikettä. Ja sitten kun tässä kivikossakin sitä joutuu tosi paljon, meillä on yksi video tältä reissulta, missä tapeltiin aika kivikossa kalan kanssa ja tuskailtiin kun kala hänkee kivikkoon, niin 10 pystyy vähän enemmän käskemään ja ohjaamaan sitä kalaa. Et se muutama 10 senttiä on yllättävä, kuinka paljon se vaikuttaa. Eli kun mulla on tommonen 13 senttinen viehe käytössä, niin mulla on semmonen 3 kertaa toi vieheen mitta vapautuspituutta, jolloin se todella linkoo silloin ja se uisti kerkii kääntyä siinä heiton aikana. Eli kun mä heitän tästä, niin mun ei tarvitse kauheasti riuhtasta tonne, niin se lähtee todella nätisti tonne. Ja vavan kärki on tosi rauhallinen, että se ei kauheasti tuossa piiskaa. Että se pysyy tosi nätisti tuossa niin sanotun heittosuunnassa. Ja sit mä usein ollaan nyt tehty tämmöistä liikettä, varsinkin silloin kun tiedetään, että kala on kohdalla ja me halutaan saada kala iskemään, niin, ja matalassa rannassa kun sä et voi tiputtaa, niin me tehdään tämmöistä heijaavaa liikettä, jolloin me saadaan tämmöiseen rannikkovaappuun, niin me saadaan aika mielenkiintoinen liike siihen. Me kalastetaan aika nopealla vauhdilla ja siinä on tietysti omat juttuunsa siinä, että kun kalastetaan näitä matalia rantoja, niin siinä ei
Täytyy saada se uisti tulee mahdollisimman pintakalvossa, jotta tuommoisessa kivikkoisessa pohjassa niin se kalalla on mahdollisimman pitkä, se näkee sen mahdollisimman hyvin sen vieheen. Ja tärkeintä monesti tämmöisessä rantakalastuksessa ei ole saada pudotuksia eikä hienoja erilaisia uittitekniikoita, vaan että sä saat sen uistimen tulee puhtaana tuolta matalaa rantaa pitkin. Niin siksi mäkin olen tämmönen, mä kelaan nopeasti, mä teen taajaan pieniä katkoja. Ja sitten tosiaan niin kuin sanoin, niin me tehdään sitä tämmöistä liikettä, jolloin me saadaan tuohon uistimeen semmoista omanlaista nykyvää liikettä. Nyt ollaan siirrytty 2000 kilsaa Ölannista tänne Pohjois-Norjaan ja samoilla peleillä mennään. Täällä Norjassa varsinkin just kun rannat on tällaisia, että laskuveden ja nousuveden erotus tekee tästä rannoista aika haasteellisia, niin pitää olla pitkäheittoiset vieheet. Sen takia mulla on just tää Vaaputin malli ja inlinerivieheet, mikä on pitkäheittoisia. Ja just niihin tässä Passeli vapa. Sen takia mä oon valinnut kaikkein pitkäheittoisimmat vavat, eli nämä kympit. Oikeastaan kymppijalkaisilla mä heitän tässä. Jos verrataan niin kuin kotimaan venekalastukseen, niin vaatii eri välineet. En lähtisi 8-jalkaisella tänne heittelemään. Mulla on kelana tässä Shimano Vanquissi 3-tonninen kokoluokassa. Ja sit mulla on Power Proon, onko tää sitten 0,15 siima. Se on aika ohkainen siima, mutta mä tykkään sen takia sitä, että se on just kovemmassa tuulessa, niin se on pitkäheittoisempi. Tää on tää Vaaputin malli, tää painaa semmonen 26 rammaa. Mä oon käyttänyt 26-28 rammasia vieheitä täällä. Hyvin samoja viehepainoja kuin yleensäkin rannikkokalastuksessa, koska varsinkin tässäkin paikassa, kuten näkyy tässä hyvin, että nyt on laskuveden aika. Ruoho vie todella pitkälle, niin heittomitalla on todella iso merkitys, että saako tuolta kalaa. Eli se pitää pystyä heittämään tuon ruohokentän ylitte ja että saa niinku tuonne syväreunalle ton vieheen. Mutta jos sulla tarkoituksena on käyttää yhden vavan taktiikkaa, jolloin veneessä ja rannalla on sama vapa, niin silloin ysijalkainen on siihen tosi hyvä vaihtoehto. Ja ysijalkaisista vielä yleisesti sen verran, että niissä saadaan yleensä rantakalastukseen myös kaikkein kevyimmät paketit, jolloin ysijalkainen vapaa kestää todella kevyitä keloja, jotta siitä ei tule etupainoinen. Mulla on tässä 10-jalkaisessa vavassa on 3-tonninen Shimano Vanquissi kela. Ja tää ei ole ihan optimi tälle vavalle, koska kela on niin kevyt, niin tästä tulee herkästi etupainoinen. Tää kela olisi aivan täydellinen tuohon 9-jalkaiseen. Eli jos otat 10-jalkaista keppiä, niin yleensä ottaen pikkasen painavampi, taikka sit koko luokassa samasta kelasta, niin aavistus isompi koko, jotta siitä ei tule näin kärkipainoinen. Eli tässä näkee tämän kyseisen kelan vapaa-yhdistelmän etupainoisuuden. Eli painopiste on tässä nyt mun etusormen kohdalla, kun se kuuluisi olla täällä main, ja tää on aivan liian etupainoinen. Eli kun lähdetään tuommoisen viikon kalareissuun, niin näin etupainoisella vapaa-yhdistelmällä on oikeasti aika kauhea kalastaa. Se käy ranteen päälle pitkässä juoksussa. Aavan sivulta löytyy suositukset joka vavalle tarkoitetusta kelan koosta ja painosta. Jos verrataan näitä 9 ja 10 niin kuin fyysisiltä ominaisuuksilta, niin selkein ero tässä on toi, että takakahvan mitta on 10 pidempi, mikä tarkoittaa sitä, että se on sen tasapainon takia, ja myös se muutaman sentti takana tarkoittaa heittomittaan voimaa siihen vapaan yllättävän paljon. Tultiin tänne katsomaan, minkälaisen vavan mä valittiin venekalastukseen. Mulla on tässä nyt käytössä Merisarjan 8 jalkaa, 3-tuumainen vapa. Tää on aavan kokonaisuutta katsellen niin oikeastaan ainut puhdas venekäyttöön tehty meritaimen vapa haspelivavoista. Näissä venevavoissa takakahvan mitta on yksi semmonen asia, mistä jakaa mielipiteitä paljon. Me ollaan tähän mittaan päädytty ja siinä on kompromisseja tietynlaisista ominaisuuksista, tasapainoista, keveyksistä ja muista. Ja tässä venevavassa ei tarvita niin paljon heittovoimaa, jotta
tää voi olla lyhyempi ja sellainen, se on niinku ketterä käsitellä täällä. Se ei töki tähän kalastajaa. Se on tosi miellyttävä niinku käyttää. Eli täällä veneessä sitten rantavavan pitkässä takakahvassa on enemmän haittaa kuin hyötyä. Tämä on pitkän kehityksen tulos ja monen kalastajien kanssa käyty läpi tämä vavan mitta ja nyt me ollaan löydetty se oikea mitta tähän. Ja jos haluat mun kanssa jatkaa enemmän vielä vapaa-analyyseistä, osallistun moniin messutapahtumiin ja kalastustarvikeliikkeiden teemapäiviin. Nähdään niissä. Moro!